Jokaisella on mielipide siitä mitä mä olen. Mietin mikä täällä on pilalla kun avasin somen. Mua huolestuttaa tää nykykunto nuorien. Muista kun mä ite oli joskus ulkopuolinen. Väli halusivat täältäkin hajottaa. Lähettää teille terveisiä, jotka koittaa ääntäni rajoittaa. Et painukaa kaikki helvettiin. Mitä tähän nyt sanois? Vox Populi. Kaikki mielipiteet on yhtä väärin. Vox Populi. Jos ootte leijoni, miks te laula mäkin? Vox Populi. Ja me ei kuulla koskaan mitään päälläkin. Vox Populi. Vox Populi. Me ollaan kansan ääni. Vox Populi. Vox Populi. Huudeta maailman ääriin. Vox Populi. Kaikki mielipiteet on yhtä väärin.